mä tulla sinipaatane uudestaan. Mun nimi on kyllä Siia. Tervetuloa taas. Saanko ja taivutukset? Jep. Kiitos. Hyvä. Hienosti. Seuraavalle radalle voisi tulla. Se musta takkinen tyttö harmaalla hevosellaan. No niin, hop hop Freja. Tervetuloa. Hop hop Freja. Onko sillä pieni heppa? Ehkä se on vaan tuollaisessa sanossa. Voitteko siellä katsomus olla hiljaa? Freja, koita nyt! Koita nyt, hop hop! Oho, en olettanut, että joku osaisi. Hyvä Freja, vai sitä nää, hop hop! En täytyy voittaa nyt sit. Kiitos! Ratsastuksen voittaja tänä vuonna on... Kisa oli erittäin tiukka, mutta voittajaksi sijoittui musta takkinen harmaalla hevosellaan. Jee! Mä tiesin, että me voitetaan. Hyvä tyttö Freja. Sanoitko jotain? En. Okei. Mutta kisa oli erittäin... Oh yeah. Kisa oli erittäin tiukka. Ja toiseksi ratsastajaksi tuli melkein ykkössijan saanut... Mun pokaali! Joo, mä vaihdan sen. Melkein ykkössijan saanut harmaatakkinen... Harmaalla hevosella ratsastanut poika. Hän osasi ratsastaa oikein mainiosti. Ja hän sai sitten kakkossijan. Tule vain kentälle. Tai siis tänne maneesille päin. Kauanko sinä nyt kestää antaa yksi pokaali? Olepas nyt maltillinen. Odotamme muitakin ratsukoita. Mutta joo, kyllä. Mitä nyt sulle tuoda? Tämä on meidän hieno pokaali. Olepas hyvä. Kiitos. Ja sitten toiseksi sijoittunut saa sitten täällä meidän ratsastuskoulussamme maastokymppikortin. Ja siis täällä palkintopokaalissa on siis sisällä 10 000 euroa. Oh my god. Yes, mä voin ostaa montakaan maastokymppikorttia. En mä kyllä sanoa, että se ei tarvii. Mä käyn omilla hevosilla maastossa. Mä aion ostaa lisää hevosia, koska mä tarvin paremman kouluhevosen. Freja, sä olisit voinut mennä paremminkin. Mutta pääsi, että me voitettiin. Toinen kuulutus harmaatakkiselle, jolla on harmaa hevonen.
Olisi helpompaa, jos mä tietäisin nämä nimet. Joo, mä oon Riia. Ja mä voittaja. On Freija. Mä voittaja. Hevonen. Joo, sori. Mä oon Aleksi. Joo. Okei. Okay. Aleksi, sä voitit siis maastokymppikortin tänne meidän talvilla. Sinne saa tulla omalla hevosella. Tai sitten talvilta saa hevosen myös sinne. Ja kolmantena on se sinipaitainen, olisiko sen nimi ollut nyt Siiri, mutta kolmanneksi tuli Siiri. Hyvä Siiri. Vau, wow. Joo tosi. Ja Siiri, sinä saat 3 yksityistuntia. Jee, saaks nyt tuoda oman hevosen? Saa tuoda. Okei, mutta sitten pääsemme KUR-ohjelmaan. Voittajille vielä kunniakierros. Voittajan johdolla oikeassa kierroksessa. Kuppi on oikein. Ei kun, kyllä mä tiiän. No niin, sit mennään. Kakkosvoittaja sinne perään. Ja kolmonen. Hyvä Kaunotar, ei haittaa vaikka ei voitettu. Esteillä käy paremmin. Tulkaa nyt hiastelijat. Hyvä, voitte poistua radalta. Paitsi voittaja voisi jäädä vielä tänne. Mä tiesin. Tää on mun hetki. Freija, mä astan kyllä paremman kouluhevosen. Sais voinut mennä vielä paremmin. Ehkä me oltais voitettu jotain muutakin kupaa 10 000 euroa. Niin, oliko sulla jotain asiaa, kun ihan sä olisit sanonut jotain, kun mä olin tässä sun vierellä. Että jotain Freijasta tai tosta sun hevosesta. Ei mulla mitään, paitsi että mitä mitään, että mun hevonen on vähän liian pieni tähän kouluratsastukseen. Mun mielestä hän on oikein hieno friisiläinen kyllä. Tää on kyllä andalusialainen. Niin, andalusialaista tarkoitin. Niin, että kyllä tää on mun mielestä tosi hieno friisiläinen, mut niinku... se on andalusialainen. Joo, kyllä, tiesin. Mä nyt vaan sekoitan tämän hienon friisiläisen. Mutta, kyllä tän harja on vähän samanlainen, mutta ei mun mitään friisiläistä ole. Mutta niin, että eiköhän tämä ole vähän liian pieni näihin mun kouluratsastusjuttuihin tää mun friisiläinen. Se on andalusialainen. Joo joo, kyllä mä tiesin. Okei, mut siis, eikö tää on vähän liian pieni? Sulla on kyllä hieno andalusialainen, mutta mun mielestä se on kyllä ihana ja tosi niin kuin osaava, että kyllä sun kannattaisi se pitää koulu-uralla. En usko. Ja ei mun muuta ollut. Okei, seuraavana on meidän kauan odotettu kurkilpailu. Kaikki saavat siis itse valita oman ohjelmansa. Ja tämän ohjelman aloittaa... se vihreä paitainen voisit samalla kertoa sit nimes. Okei! Moikka! Mä oon Miori. Tässä on Vicker. Tää on mun kaverin oma hevonen. Joo. Mutta siis mitä sä aiot esittää tässä kilpailussa nyt? Mä aion hypätä semmoseen korkeusesteen. Okei, mä pyydän noita miehiä hakemaan sen tuolta. Että tässä menee nyt ihan hetki. Ei kestä kauaa. Hakekaapas korkeudeste. Tyttö aikoo hypätä sen. Okei, me haetaan. Sieltä se meidän korkeudeste taitaa tullakin. Joo. Onkos 60 senttiä vai metri parempi? Ota tää metri. Okei. Metri on hyvä, pojat. Okei. Sitten vaan. Olkaapas hyvä. Hyvä Vicker.
upea suoritus. Aihän aika hypätä sen uudestaan vielä. Odottakaapas hetki. Mikä nyt on? Mitä sä teet? Miksi tulit alas seasta? Koska mä sanoin, että odottakaa hetki. Okei. Me odotetaan, mutta emme odota kauaa. Hyvä on. Ei sitten, mutta olen pian valmis. Miksi sä menet? Ole hiljaa ja katso meidän suoritusta. Okei, tyttö aikoo hypätä. Miori aikoo hypätä tämän ilman satulaa. Hieno rata. Aihän mennä vielä. Mitä tapahtui, Vikkere? Vikkere. Wow! Se oli hyvin outoa. Tää kuuluu tähän rataan. Outoa. Korottakaa tota. Mut sä just kaadoit sen. Se kuuluu rataan. Okei. Okay. No niin, mennään, Vikker. Okei, okay, sä pystyt tähän. Hyvä, mennään. Hyvä, Vikker. Kiitos. Hyvä rata! Hän aikoo nähtävästi hypätä vielä. Hyvä Vikker. Hieno poika. Sä pärjäät. Hyvä! Seuraavana on pikkutyttö taas. Moi! Mä oon siis Mia. Ja tää on Lady. Ja tää on ihana heppa. Tää osaa kaiken! Jehuu! Ja nyt mä hyppään ton korkeusasteen. Etkä hyppää! Hyppään! Se kiel senkin. Eikä kieltänyt. Mä käskin sitä. Jes! Hyvä! Mennään! Wow! Jehuu! Tyttö, sä et enää kisaa. Mitä? Tuo kuuluu mun vapaa-ohjelmaan. Siellä yleisössä nyt ihan oikeesti olkaa hiljaa. Ja sinä et enää kilpaile. Miten tää toimii? Okei. Mä oon Mai. Tässä on Starla. Ja joo, mekin hypätään korkeusasteen yli. Ja me mennään toi 60 senttiä. Okei. No niin, mennään. Ei haittaa. Starla ei ole ennen hypännyt korkeusesteitä kauheasti. Hyvä Starla. Kiitos! Miksi toi meni noin unohtiin? Ja miksi mä sanoin, että se ei ole hypännyt? Kyllä se on, mä en uskalta. Okei! Seuraavana olisi sitten taas Siiri. Okei, korottakaa sitä. Hyvä. Hienosti. Hyvä. Puhdas rata. Meillä on koulu- ja esteyhdistelmärata. Hyvä Freja. Olisit hypännyt paremmin. Ja itse tyhmä. Tyhmä kaakki. Hop hop. Oho, se onkin elävöittyvä rata. Tosi aika hieno rata, kun potkin on pois. Noni, tässä oli meidän rata. Itse tyhmä Freija. Thank you.
poika. Moikka! Mä oon siis Aleksi. Ja juu. Me mennään vähän tuommoista outoa rataa. Meillä on vähän tämmöistä näyttelytyyppistä leikkimielistä tämmöistä pientä treeniä. Peru. Hyvä. Tänne. Hieno kierre. Hyvä. Hyvä. Okei. Okay. Hyvä. Ylös. Let's mennään piehtaroimaan. Hyvä. Tää vähän piehtaroilijan aikaisen, mutta ei kukaan huomaa. No niin, sit mennään. Hei hei! Moikka! Moi, mä oon Selina. Tässä on Rocky ja me mennään aika lailla länkkään, mutta samaan vähän tuollaista niinku reippaushuomia. Hyvä Rocky. Senttimetrin luokka. Ensimmäisenä radalle voisi tulla vaikka Lady Amia, jos te nyt haluatte kilpailla, mutta ei tollaista sekoilua. Tämä on teidän viimeinen tilaisuuteni. Jee! Moikka, Palle! Ei sun tarvi esittäytyä. Nyt mä en ole Lady Amia. Ole hyvä. Hei, mitä tää rata pitää mennä? Hop! Oh my god! Hup! Sen menee oikeita esteitä. Hop, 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 hop! Oh no! Oh, hit troikkuu! Hop, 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 hop. Laittakaa puhelimet sit äänettömälle siellä katsomassa, koska nyt tippui tämä ratsastaja, mutta hylättiin, koska tippuminen ja nyt varjasta kaatui.